Morjesta pitkästä aikaa. Nyt oltaisiin taas tipsien äärellä ja tänään on selkälihakset. Selkähän käsittää järkyttävän määrän lihaksia eri suuntiin päällekkäin, ylhäältä alhaalle ihan niskasta tonne lantioon saakka. Ja tästä tulisi tosi pitkä video, jos alkaisi tän ihan hifi-tavalla tekemään, sen pitäisi jakaa moneen osaan ja muuta. Niin koitetaan tehdä tästä nyt sellainen, että te ketkä haluatte kehittää eri selän osia, niin mä koitan antaa hyvät tipsit ja sitten ne, missä yleensä mennään metsää periaatteessa vaan niin kuin podausmaisesti sen selän rakentamiseen. Ja me käydään tässä liikkeitä läpi nytten pääsääntöisesti 4 lihakselle, ja ne on takaolkapäät, mitkä liittyy selän leveyteen ja selkälihaksistoon, trapetsiukset, leveät selkälihakset ja romboidit. Totta kai putket menee siinä välissä, mutta noin 4 lihaksella me saadaan periaatteessa se koko selän alue käytyy läpi, ja mä käyn seuraavaksi läpi nyt liikkeet, millä tavalla me saataisiin maksimoitua kunkin selkäosa-alueen tekeminen. Selkähän rasittuu aina, kun tehdään jotain selkäliikettä, on se kulmasoutu tai ylätalja tai muu, vaikka se kun se tehtäisiin rajulla tyylillä, niin selästähän aktivoituu useimmiten aina kaikki ja siihen päälle hauikset ja käsivarret ja kaikki muut. Mutta mä kerron nyt seuraavaksi, miten saadaan niitä tiettyjä osia treenattua niin, että me vältettäisiin niiden muiden ehkä jo kehittyneempien osien aktivoituminen siinä. Ja tää vaatii malttia tekemisessä todella paljon. Siitä mä oon täysin, en mä voi sanoa tässä kohtaa, että samaa mieltä, mutta sitä mieltä minä olen selän treenaamisesta, että selkä eroaa kaikista muista lihasryhmistä. Okei, jalat saattaa olla samassa kategoriassa osittain, mutta selkä eroaa näistä aikaisemmista tipsivideoista, nyt missä ollaan käyty rintaa ja ojentajia, olkapäitä ja hauiksia ja ojentajia läpi, niin selkä eroaa siinä, että selälle täytyy käyttää sitä kuormaa. Selässä on yksinkertaisesti niin paljon lihaksia joka suuntaan ja päällekkäin, ja se on niin vahva kokonaisuus ja laaja iso kokonaisuus, että jos sulla on huono selkä, eli sulla ei selässä ole lihasmassaa, ihan sama on se paksuussuunnassa tai on se leveyssuunnassa, niin sun täytyy uskaltaa käyttää kuormia paljon. Vasta sit ajan saatossa, kun kuormia on käytetty paljon, niin aletaan huomaamaan, että mikä kohta siellä selässä lagaa, ja se kohta selässä, mikä lagaa, niin tässä tulee nyt nimenomaan tipsejä niihin, että jos sulla lagaa yläselkä, romboidi, trapsien alue tai sitten latsien yläosa tai latsien alaosa, niin millä näihin eri kohtiin saadaan kehityttyä. Mutta main pointti kaikille teille tässä kohtaa jo sanon sen, että jos siellä selässä ei ole lihasmassaa, niin älkää miettikö liikaa sitä tuntumaa. Siellä voi olla ehkä yksi liike, millä te puristatte latsia, mutta se main pointti täytyy selkätreenissä olla se, että siinä uskalletaan käyttää suurta kuormaa. Ja mennään ensimmäisenä ylätaljaan, joka on se ehkä kuuluisimpia perusselkäliikkeitä, mitä voi tehdä todella monella eri tapaa, ja nämä eri tavat ottaa eri kohtiin selästä. Mennään katsoa lähinnä latsin kannalta, miten ylätalja kuuluisi tehdä. Eli ylätalja. Ennen kuin aletaan tekemään ylätaljaa, niin mä sanon sen main pointin nyt, mikä ylätaljan virheessä tai siinä, mitä ylätaljaa tehdään ja miten selkä supistuu mihinkin suuntaan, eli mikä kohta selässä rasittuu, niin aina kun selässä supistuu hartiat taaksepäin. Se on ihan sama, mitä te teette selälle. Vedätte kulmasoutua käsipainolla, tangolla, alataljaa, ylätaljaa, selkäsoutulaitetta, ihan sama mitä, niin aina kun hartiat nousee kautta supistuu tonne yläviistoon, niin aina sen työn tekee romboidit ja niiden, trapetsiukset, epäkkäät ja niiden alapuolella tai niin kuin niiden sisällä alapuolella lähempänä rankaa olevat romboidit. Ja tässä tullaan siihen, että ylätaljaa kun tehdään, niin jos se ylätalja tehdään esimerkiksi tällä vanhan liiton tyylillä, että mennään täältä etukenosta ja vedetään kovaan takakenoon ja tuodaan kyynärpäät tänne yläviistoon, niin tässä tapauksessa se koko yläselkä, eli nimenomaan se trapetsiuksen ja romboidien alue supistuu tosi voimakkaasti, ja sitä kautta suurimman osan työstä tekee romboidit ja trapetsiukset. Vaikka te puristatte tässä olkapäät alas, joka tarkoittaa latsien liikkumista, niin joka tapauksessa siitä huolimatta romboidit ja trapetsiukset tekee töitä, koska ne on supistunut. Ne lähentää lapoja, lapaluita, eli trapetsiuksen ja romboidien työ on sekä vetää täältä trapetsiuksen on oikistaa selkää ylöspäin, trapetsius tekee töitä, tai se kohottaa kautta vetää lapoja, niin trapetsius tekee töitä. Ja tämän takia, jos ylätalja halutaan, että sillä maksimoida sen leveän selkälihaksen treenaamista, johon kumminkin ylätalja on tehty tai ylätaljalla halutaan tehdä, niin silloin
se muuttuu huomattavasti avuttomammaksi se tekotapa ja huomattavasti siihen joutuu ottaa pienemmän painon ja se joutuu tekemään rauhallisesti. Ja useimmiten tässäkin, nyt kun tässä tipsivideossa käydään läpi tätä, että miten niitä eri osia selästä treenataan, niin tässä tullaan taas siihen, että sitä painoa pitää uskaltaa tiputtaa. Ja se täytyy vaan omalle päälle mieltää sillä logiikalla, että jos mä haluan nyt vaan kohdistaa tämän selkäliikkeen yhteen osaan siitä selästä, niin luonnollisesti kun ne muut selän lihakset ei tee töitä ja osallistu yhtä vahvasti, niin luonnollisesti sitä voimaakin on silloin vähemmän. Eli maltti on valttia nyt niiden painojen kanssa. Ja toinen mikä selkätreenissä on se, että selkätreeni kun se on iso alue, niin moni mieltää, että selkätreenin jälkeen tai niiden sarjojen jälkeen täytyy olla semmoinen jyrä alle jäänyt olo ja pitää huohottaa ja läähättää ja olla ihan suomeksi sanottuna paskana. Ja totta kai jos sä teet koko selällä kaikki liikkeet ja otat siihen vipuvarsivoimaa ja muuta, niin totta kai sulla on semmoinen olo. Ainevarta nousee ja veri lähtee kiertää ja hiki lentää ja näin edespäin, niin muistakaa se, että nyt jos te alatte kehittää niitä selän eri osia tarkasti, niin teille ei välttämättä se syke nouse niin ylös ja teille ei tule semmoinen olo, että tässä on ollut kova selkätreeni kyseessä. Ja se pitää osata erottaa siitä, että jos te olette omasta mielestä tehnyt ne eri selkäliikkeet sillä tavalla, millä kuuluu ja saanut sen tuntuman sille osalle selkää, niin silloin se on taas podausmaisesti varmasti kehittynyt se osa selästä, vaikka te ette ole tuhlannut sitä koko selkää, jolloin teille ei myöskään ole sen mukaista olotilaa siinä, että te olette ihan paskana. Eli ensimmäisenä, kun halutaan leveät selkälihaksia tehdä ylätaljassa, ihan sama oikeastaan minkälainen leveä kahva tässä olisi, lapiokahva tai suora kahva tai tämmöinen taittuva kahva, niin ensimmäisenä on se, että teidän pitää laskea ne olkapäät alas. Nyt kun te olette laskenut olkapäät alas täältä ylhäältä, niin on huomattavasti vaikeampi lähteä rutistamaan niillä rompoideilla ja trapetsiukseilla, koska se vaatii sen, että teidän olkapäät muljahtaa tonne taakse, että ne rompoidit ja muut supistuu. Mutta kun te olette tiputtanut ne alas, ne olkapäät, niin silloin te olette osittain aktivoinut myös leveän selkälihaksen ja poistanut ne rompoidit ja trapetsiukset pois pelistä. Eli oikeaoppisen ylätalja, jos se halutaan leveälle selkälihakselle tehdä, niin alkuasento ei ole täältä, että olkapäät roikkuu, vaan ne lavat on tiputettu alas. Sen jälkeen kun te lähdette vetämään, niin teidän kuuluu vetää kyynärpäitä tänne kylkiin kautta ihan vähän kyljestä takaviistoon. Ei tänne kunnon takaviistoon, vaan kyljen vierestä tänne taakse. Ja tämä johtuu siitä, tai selitys tälle, miksi latsia tehdessä ne kyynärpäät kuuluu mennä tänne, johtuu siitä, että leveän selkälihaksen lihassäikeet kulkee poikittaisesti kautta vinosti poikittaisesti tuolta kainalosta ja sivulta, eli ne kulkee tästä tänne päin ne lihassäikeet. Ne ei kulje pystysuuntaisesti, vaan leveyssuuntaisesti kautta alaviistoon. Eli se lihaksen pitää päästä supistumaan niiden lihassäikeiden mukaisesti tänne rankaan päin. Ja jos taas me liikutaan täällä ylhäällä kääntämässä niitä kyynärpäitä sinne yläviistoon, niin täällä olevat lihassäikeet ei mene tuonne rankaa kohden. Eli latsia kun aktivoidaan, niin sen kyynärpään pitää liikkua täällä niin, että koko nämä pitkät lihassäikeet selkärankaa kohden liikkuu tonne alas. Ja myöskin kun mä puhuin alussa siitä, että aina kun se niska supistuu, niin ne rompoidit ja trapetsiukset tekee töitä, niin myöskin tässä kohtaa, kun latsia tai kyynärpäätä vedetään pelkästään alaspäin, niin se niska ei supistu tänne taakse. Eli täällä ei tapahdu olkien kohotusta, eli olat ei koho, lapaluut ei mene yhteen millään tavalla, kun vaan kyynärpää tippuu alas. Ja tämä tekee tästä ylätaljasta, kun se tehdään latsille, niin se tekee, siinä tulee semmoinen vähän vammainen olo tehdä sitä ja semmoinen, että onko tämä muka kovaa selkätreeniä. Mutta se johtuu ihan puhtaasti vaan siitä, että te olette eristänyt sen leveän selkälihaksen, ettekä supista ja kohota niillä trapetsiuksilla ja rompoideilla. Eli olkapäät alas. Tästä saa ottaa sen jälkeen, kun te olette laittanut ne olkapäät alas ja eliminoinut rompoidit ja trapetsiukset pois, niin tästä te saatte ottaa ihan kunnon voiman tänne alaspäin, kunhan ne kyynärpäät vaan liikkuu tänne alaspäin, eikä takaviistoon. Ja kuten huomaatte, kun mä supistan nää tänne alas, niin olkapäät pysyy alhaalla täällä loppuasennossa, eli ne lavat eivät kohoa. Silloin kun ne ei kohoa ja nouse korviin, niin silloin myöskään trapetsius ja rompoidi ei tee töitä. Eli nyrkkisääntö tähän on semmonen, että te tuutte tästä, kun te olette päästänyt kädet tähän asentoon, että olkapäät on kumminkin alhaalla, niin te tuutte sen verran taaksepäin, että te keskitytte vetämään tätä tankoa vaan suoraan alaspäin. Te ette mene niin takakenoon, että tämä taljan linja muuttuu vinoksi.
Eli aina silloin, jos se taljan linja muuttuu vinoksi, niin te olette jo liian kovassa takakenossa, vaan te pyritte vetämään sen suoraan alaspäin. Ja myöskin silloin, kun te vedätte suoraan alaspäin, te työnnätte rintaa ylöspäin, joka mahdollistaa sen, että hartiat pääsee tippumaan ja teette kyynärpäällä tällaiset koukut tänne kylkiin päin. Mitä pidemmälle kyynärpää pääsee menee tonne kylkeen päin, eli alaspäin. Mitä isompi tämä koukku on, sen supumpaan ne leveät selkälihakset tulee sitä rankaa. Sen enemmän ne lyhentyy ne leveät selkälihakset, mitä alemmas toi kyynärpää tippuu. Sitten taas, jos te haluatte ylätaljan tehdä sillä myllytyylillä ja soutaa tuonne taka-yläviistoon, niin silloin luonnollisesti se yläselkä supistuu, romboidit, trapetsiukset kohoo, se menee nippuu kaikki takaolkapäät ja muut siellä yläputkilihakset tai putkien yläosa ja muu, ja silloin se latsin tekeminen, se kyynärpääkoukku jää tekemättä kokonaan pois sieltä, jolloin ne lihassäikeet ei mene rankaa kohde, jolloin se ei rasita sitä latsia. Ja tässä tullaan myös siihen, että vaikka te näette jonkun, jolla on tosi iso selkä ja se tekee sillä myllytyillä sitä ylätaljaa, niin se luultavammin taas jälleen kerran johtuu siitä, että sillä on vaan hyvä genetiikka kehittää sitä selkää, eli eikä matkiko sitä. Jos te olette itse tehnyt semmoisella heiluvalla tyylillä ylätaljaa ja on aina niskakyyryssä siellä alhaalla ja kyynärpäät menee enemmän takaviistoon kuin alaspäin, mutta teillä ei alalatsissa ole tavaraa, niin silloin lopettakaa sen tekeminen. Se ei ole johtanut teille leveisiin selkälihaksiin, vaikka se sillä toisella möykyllä on johtanut. Sitten mennään seuraavaan liikkeeseen, ja se on kulmasoutu. Sitten, jos mun pitäisi sanoa yksi ainoa selkäliike, millä saa kokonaisvaltaisesti tehtyä selän, eli jos vaikka te suunnittelette kotiin salia tai muuta, niin kulmasoutu ja kulmasoudun erityyliset variaatiot on ylivoimaisesti mun mielestä parhaimpia kehittää selkää. Kaikkihan siitä on puhunut ja maailman vanhimmissa treenivideoissa näkyy kulmasoudun tekeminen tai teetankosoudun tekeminen, ja se on todella kehittävää. Ja syyt tähän löytyy siinä, että tosissaan kulmasoutua voi tehdä monella eri tyylillä, mutta teit sä sen sitten millä tyylillä tahansa, niin se oikeastaan rasittaa koko selkää ihan sieltä alhaalta sinne trapetsiuksiin saakka. Ja ne main pointit, kun lähdetään ottamaan tässä, niin edelleenkin, jos se olkapää pysyy alhaalla ja kyynärpää menee mahdollisimman läheltä tätä kylkeä, niin silloin ne leveän selkälihaksen säikeet menee rankaa kohde, jolloin se alalatsi tekee töitä. Joka tapauksessa, vaikka me kuinka painetaan kyynärpäitä tänne alaspäin ja pidetään olkapäät alhaalla, niin ne hartiat kohoo väkisinkin, koska maan vetovoima vetää painoa alaspäin ja me nostetaan sitä ylöspäin, niin se on oikeastaan mahdotonta, ellei käytä sit tosi pientä painoa, niin se on mahdotonta, etteikö ne hartiat ei kohoisi pikkusen. Eli vaikka sä painat kyynärpäätä alas ihan kyljen vierestä, muun muassa Dorian Yates aikoinaan, kun näitte sen, kun se tässä Blood and Guts-videossa teki kulmasoutua, niin silloin oli ihan törkeen kapea käsiasento. Ja mä en muista, onko se tälle mitään selitystä sanonut miksi sillä on, mutta logiikalla kun miettii, niin mitä kapeammalla se käsi on täällä edessä, periaatteessa ei nyt mennä näin kapealle, mutta kun se on esimerkiksi hartiaa kapeammalla, niin silloin tämä latsin venyvyys, se, että onko käsi tässä vai onko käsi täällä, niin latsi venyy täältä yläasennosta tai yläosasta, leveä selkälihas venyy enemmän kuin se on. Eli tässä alkuasennossa, kun kädet on kapeammalla kulmasoudussa, niin latsi venyy täältä enemmän kuin se, että se käsi on täällä leveämpänä, niin te huomaatte, että se latsi ei ole niin pitkänä kuin se voi olla. Plus se toinen homma, niin kun me kannatellaan tässä itteemme, niin pitkät selkälihakset tekee töitä, täällä ne on jännittyneenä koko ajan, takareisi pakara on jännittyneenä osittain, ja kun mä tuolla sanoin, että trapetsiuksen tehtävä, mitä se trapetsiuksen selässä tekee, niin se kohottaa lapoja, se vetää lapoja yhteen, mutta se osallistuu myös aina, kun vedetään täältä edestäpäin, niin trapetsius tekee töitä myös siinä. Vaikka se ei suoranaisesti supistu siinä, niin se osallistuu selän ojentamiseen myöskin. Ja tää tekee taas sen, että kun kulmasoutu aloitetaan niin, että te tiputatte olkapäät myöskin alas täältä, eli te muljautatte ne olkapäät eteen ja hyväksytään se, että tästä alkunostosta osa tulee trapetsiuksille ja romboideille, niin sen jälkeen kun te lähdette venyttää täältä ja ne lähtee ne kohoamaan ne trapetsiukset ja niiden alla olevat romboidit, mutta täällä lopussa ylöspäin tullessa painatte ne kyynärpäät tänne alas, niin te saatte sen leveän selkälihaksen tehtyä. Eli kokonaisuudessaan koko selkä tekee tosi hyvin töitä kulmasoudussa.
Eli tanko eteen, olkapäät alas, selkeä pakarakannatus. Suurimpia virheitä, mitä näkee tosi monilla, että jos se pakara ei ole vahva millään tasolla ja alaselkä ei ole vahva, niin kun tänne mennään tänne asentoon, niin alaselkä on, kun kuvaa mun alaselkää, niin se on tämmöisellä kyttyrällä tää alaselkä. Ja tässä on jo ne ensimmäiset alimmat nikamat selkärangasta on auki tässä asennossa, kun ranka on jo yhtenäinen, ja tämä altistaa jo nimenomaan niille välvyn pullistumille siellä alaselässä. Eli ensimmäisenä, kun te lähdette menemään sinne asentoon, niin te käännätte lantion tai pakaran pystyyn kääntämällä lantion tänne taakse. Silloin teidän selkäranka on suora tuolta alhaalta, se on vahva, ja te saatte tuettua tämän painon takareisille kautta pakaroille. Sitten kun te olette tässä tukevassa asennossa, lähdette tiputtamaan ylävartaloa alas. Ja tämä syy, miksi tähän kannattaa tämä pikku soutu ottaa tämä polve alta, niin se johtuu nimenomaan siitä, että kun me kumarrutaankin enemmän tänne eteenpäin, niin kuin äsken mainitsin, niin niihin trapetsiuksiin ja rompoideihin tulee se alkutyö täältä. Eli jos sä haluat tehdä pelkkää latsia kulmasoudussa, niin sitten on ihan ok pysyä tässä pystyssä ja vaan kääntää kyynärpäät tänne taakse ja pitää ne olkapäät mahdollisimman alhaalla. Mutta sä joudut käyttämään siinä pienempää painoa, jolloin se kokonaiskuormitus, mitä kumminkin lihakset vaatii, ne tietää kuinka paljon siellä on painoa. Se ei ole ihan sama, onko sitä vähän vai paljon, vaan sillä on merkitys. Niin tuossa paino pysyy pienempänä, kun te käytätte pelkkää latsia. Eli jälleen kerran taas siihen, mitä aikaisemmin puhuin, niin siitä tekotavasta, mitkä kaikki lihakset siellä supistuu, niin on paljon kiinni siitä paljon sinun kuormaa. Eli latsityylin kulmasoudussa voitte pysyä tässä ja vaan lähteä taittamaan kyynärpäitä tänne sisäänpäin, että se latsi puristuu tuonne selkärankaa kohden. Mutta kun me halutaan tehdä se tyyle, millä saataisiin nimenomaan se kulmasoutu mahdollisimman tehokkaaksi koko selälle, niin pakara on takana. Takareisi pakarakannatus on, vedätte vatsan tiukaksi, lähdette taittaa eteen ja samalla kun te täältä lähdette soutamaan, niin te nousette aavistuksen ylävartalolla ylöspäin. Te painatte edelleen ne kyynärpäät kapealle, supistatte sen latseilla, mutta otatte tämän pienen keinun tähän näin siksi, että täällä alkuasennossa te kannattelette ja teette työtä myöskin epäkkäillä. Ja täten myöskin yläselkä saa latsien mukaan rasitusta. Se virhe, mitä tässä useimmiten tehdään, miksi se selkä ei levenny, eli miksi te, jotka olette tehnyt kulmasoutua ja ne latsit ei ole niin paljon kehittynyt siitä, mutta se yläselkä on semmoinen kyttyrämäinen, niin se johtuu yksinkertaisesti siitä, että kun te lähdette vetämään täältä, niin te annatte sen tangon nousta, se tankolinja tulee liian ylös, jolloin te ette purista taaskaan täällä kyynärpäillä niitä alalatseja. Eli se vaikeus tässä on, mikä tuo tähän lisää mietittävää on, että kun te nostatte ja vaikka se muuttuu raskaaksi se liike, eli ne viimeiset toistotkin, niin teidän täytyy painaa ne olkapäät alas täällä, eikä antaa sen koko paketin lähteä nousee tänne ylös, jolloin näette, että romboidit ja trapetsiukset supistuu todella paljon tonne ylöspäin. Ja kun se kyynärpää oli mittari, miten leveän selkälihaksen lihassäikeet menee rankaa kohden, niin tässä asennossa on aika paljon vielä työstettävää tänne, että se leveä selkälihas supistuisi kunnolla rankaa päin. Eli tämän takia, kun te teette tuolla pienellä keinulla kulmasoudun, joka aktivoi ne romboidit ja trapetsiukset, mutta te puristatte sen lopun painamalla olkapäitä alaspäin ja kääntämällä sen kyynärpää koukulla osittain tänne taakse, niin te saatte ne latsit. Ja tämän takia mun mielestä kulmasoutu jo on yksittäinen, tehokkain ja kehittävin selkäliike. Sitten tämän jälkeen katsotaan romanilainen maastaveto mun mielisellä podaustyylillä. Tämä ei löyty siitä aikaisemmasta tipsivideosta, mutta katsotaan se vielä uudestaan tähän samaan syssyyn, niin ei tarvitse sitä videota katsoa. Sitten romanilainen maastaveto, ja mä suosin tämän tekemistä monille teille siksi, koska aina silloin kun selkä ojentuu eteenpäin ja suoristuu, niin pitkät selkälihakset tekee töitä, ja siellä kerroksissa taisi olla muitakin, en nimiä muista nyt, niin muita pitkittäin meneviä lihaksia tuolla. Eli eri selkäkerroksissa rangan molemmin puolin, mitkä osallistuu enimmikseen vaan ja ainoastaan siihen, että selkä ojentuu. Ja tässä tullaan siihen, että vaikka sä tekisit loppupeleissä kuinka paljon erilaisia soutuja, varsinkin jos ne on
tuettuja soutuja, missä sun ei tarvitse kannatella itseesi, niin vaikka tekisi loputtoman määrän alataljoja ja etusoutuja ja muita, niin kun sitä kunnon vetoa sinne eteenpäin ei tule, niin se selkä ei pääse kasvaa paksuutta maksimaalisesti. Ja tämän takia kaikki, ketkä on vetänyt maasta enemmän, sanotaan näin, että semmoiset voimannostajapodaajat, jotka on tehnyt maastavetoa tai kulmasoutuja paljon isolla painolla ja raskailla painoilla niin kuin vuosia tai vuosikymmeniä, niin miksi se selkä on paksu, niin se johtuu siitä, että vaikka ne ei ehkä sitä latsia tai rompoidia yksinään ole treenannut kohdistaakseen niin paljon, mutta kun se veto on tehnyt sen, että niiden latsia ja rompoiden ja muiden alle meneviä pitkiä lihassäikeitä on kehitetty, mitkä on kehittynyt vaan siinä eteenpäin taipumisessa, niin ne kohottaa niiden päällä olevia lihaksia ulospäin. Eli jos selän oikeasti haluaa paksuksi, niin jonkunlainen maastaveto siellä täytyy olla. Se voi olla sumomaastaveto, se voi olla normaali maastaveto, se voi olla hospitaaliveto, se voi olla suorijaloin veto, mutta joku, missä selkä ojentuu eteen ja nousee ylös, niin tällä te maksimoitte sen, että se selän paksuus, jolloin myöskin ne rompoidit ja latsit ja kaikki muut omenat ja appelsiinit tuplahauiksissa tulee enemmän silmille sieltä, kun niiden alapuolella olevia pitkittäin meneviä lihassäikeitä on kehitetty. No, se miksi tämä romanialainen maastaveto tehdään tällä tyylillä, minkä aikoinaan Halmon Antin kanssa muistaakseni kehiteltiin ja mietittiin tätä liikettä, siitä on jo useampi vuosi aikaa, niin tämä johtuu nyt puhtaasti siihen, että mitä kapeampi meidän käsiasento on, sen helpompi meidän periaatteessa on nostaa. Eli jos mietitään vaikka maastavetoakin, niin mitä leveämmälle se kädet laitat, niin sen raskaammaksi se painon nostaminen tulee. Totta kai sä meet alemmas siinä silloin, niin se nousumatka on pidempi. Mutta me halutaan tehdä tämä selälle raskaammaksi ja ottaa sitä kuormaa pakaralta ja osittain myöskin alaselältä pois tässä, vaan rakentaa koko selkää. Niin me otetaan kädet tänne leveälle. Jalat ehdottomasti, jos te olette kulmasouduissa, teette kapealla jalka-asennolla, niin tässä kun teidän kädet on leveämmällä, niin laittakaa myös jalat leveämmälle, koska se on huomattavasti tukevampi seistä tässä. Te ette keinut tämän leveän käsiasennon kanssa niin helposti, kun teidän jalat ei ole kapealla. Ja aina kun te olette tukevasti jossain, niin silloin ne pienet muljahdukset siellä lantiossa, mitkä ajaa erilaisiin virheasentoihin kehossa, niin myöskin ne vähenee. Ensimmäisenä hyvä ryhti, olkapäät taakse. Ja nyt kun me lähdetään tiputtaa painoa eteenpäin, niin me ei voida miettiä, että me lähdetään menee alaspäin, koska jos me lähdetään menee alaspäin, niin jalat lähtee koukistumaan ja tää alkaa muistuttaa normaalia maastavetoa. Vaan ensimmäinen, mitä me lähdetään tekemään, kun me halutaan ojentaa selkää mahdollisimman raskaalla tavalla sillä selällä tai mahdollisimman paljon tehdä se selän ojennus selällä eikä jaloilla, niin silloin meidän täytyy saada mahdollisimman pitkä vipuvarsi tähän meidän ylävartaloon. Ja se, että me saadaan mahdollisimman pitkä vipuvarsi, niin meidän täytyy lähteä taittaa tänne pitkälle eteen, jolloin kun me lähdetään taittaa pitkälle eteen, niin jalat pysyy myös suorempana, koska jos me lähdetään taittaa selkää vaan pikkusen eteenpäin, niin väkisinkin pakara lähtee menemään taaksepäin. Eli jalat pitää olla pikkusen auki, ne ei saa olla lukossa, mutta ne koitatte pitää ne, että ne koukistuu mahdollisimman vähän. Ja sitten lähdette työntää rintaa eteenpäin, päästätte olkapäät tänne eteen siksi, että toi leveä selkälihas olisi mahdollisimman venyttävässä asennossa, mahdollisimman pitkällä nyt. Ja rinta on täällä kaukana edessä. Se ei ole täällä, torson paino ei lepää täällä takareisen ja pakaroiden päällä, jolloin nosto tapahtuu niillä, vaan te viette tämän selän yksinään tai rinnan yksinään tänne mahdollisimman kauas, jolloin se vipuvarsi tai matka hartioista alaselkään on mahdollisimman pitkä, ja kun se vipuvarsi on mahdollisimman pitkä, niin se liike on mahdollisimman raskas silloin sinne vipuvarren päähän, eli alaselkään. Sama homma kuin vipunostoissa sivulle, niin mitä pidempänä kädet on, niin se raskaampi se niille sivuolkapäille on. Eli kun rinta on työnnetty tänne eteen, olkapäät on tiputettu alas, liikkeen loppuasento tai tämä lähtöasento, niin se riittää ehdottomasti, että se on polven päällä, ei polven alla, koska silloin muun muassa pikkusen jalat joutuu yleensä kyykkäämään tai se alkaa venyttää vain yksinkertaisesti takareisiä liikaa. Eli tanko tippuu polven päälle, rinta on täällä edessä ja sitten lähdette vetämään täältä. Ajattelette, että lähdette vaan suoristaa selkää mahdollisimman ulkona liikkumalla, eli mahdollisimman laajalla kaarella lähdette tulee ylöspäin ja just ennen kuin te olette ylhäällä, kun te joudutte vielä vetämään itseänne taaksepäin, niin te lähdette vetämään myös niillä leveillä selkälihaksilla ja painamaan noita kyynärpäitä
tonne rankaa kohden, jolloin ne leveät selkälihakset supistuu. Sitten lähdette avaamaan niitä latseja heti, työnnätte rinnan pitkälle, lähdette laajalla kaarella nousemaan ylöspäin ja just kun on vielä ojennettavaa, te lähdette taittaa niitä kyynärpäitä taakse. Jos te teette tämän vedon, kun te olette tullut tänne ylös, niin vasta täällä, niin tää ei saa siihen leveeseen selkälihakseen vetoa enää aikaiseksi. Mutta kun te lähdette niitä kyynärpäitä tuomaan jo täällä kohdassa tänne taakse, niin se leveä selkälihas lähtee supistumaan. Hyvä. Sitten katsotaan ainakin yksi liike vielä latsille, mikä mun mielestä on ehkä paras liike just tähän, jos se alalatsi tai ylipäätänsä selkä ei ole vielä semmoinen pussimainen. Se kehittyy sieltä kainalosta ja yläselästä, kun aika monesti näissä tapauksissa, kun se selkä on sieltä ylhäältä kehittynyt, tai miksi se yleensä alkaakin kehittymään sieltä ylhäältä, niin se johtuu siitä, että ne, kenellä on ballseja tai taipumusta kovaa treenaamiseen, niin silloin niitä painoja käytetään niin suuresti, että ne hartiat kohoo vähän kaikissa selkäliikkeissä aina, jolloin myöskin takaolkapää ja se yläselkä supistuu aina eniten, jolloin se selkä lähtee kehittymään täältä ensimmäisenä. Harvalla on hyvä alalatsi, mutta huono ylälatsi, vaan siksi, että ne isommat kuormat tehdään tuolla yläselän alueella ja sitten taas me eristetään se yläselkä kokonaan pois ja tehdään alempaa selkää, niin se vaatii pienemmät kuormat, johon sitten moni ei ole malttanut tai osannut tai uskaltanut jäädä, kun on halunnut treenaa sitä selkää kovaa. Eli tämä seuraava liike, minkä mä nyt näytän, on mun mielestä paras nimenomaan saada kohdistettua se liike vaan sinne leveälle selkälihakselle, eli sen kyynärpään vieminen tonne selkärankaa kohden ja se, että se yläselkä pysyisi mahdollisimman liikkumattomana. Sitten tämä liike ja tästä eräät variaatiot on omasta mielestä parhaimpia lähtee hakemaan sitä hermotusta ja kehitystä nimenomaan sille leveälle selkälihakselle. Eli jos latsi varsinkin sieltä alaosasta lagaa, sinne on vaikea ollut saada tuntumaa, niin tämä liike ja tämän variaatiot nimenomaan tälleen taljassa tehtynä on parhaimpia. Syy siihen taas ensimmäisenä tulee, että miksi me tehdään tämä taljassa eikä laitteessa, on se, että kun me tuota taljaa vedetään, niin se vastus ei muutu, vaan se kiristyy sinne loppuun päin, kun sitten taas vipuvarsikoneessa tulee huonompia kohtia, missä se painaa enemmän ja missä se painaa vähemmän, mutta tässä mitä pidemmälle me vedetään aina, kun on taljaveto, niin se momentumi ei muutu siinä. Ja se, miksi tämä penkki on vinossa, johtuu siitä, että jos me tehtäisiin tätä, voi tehdä alataljassa niin, että on alataljassa ja laittaa toisen jalan eteen ja soutaa täältä edestä. Mutta aina kun me vedetään edestäpäin niin, että me istutaan, niin me joudutaan kannattelemaan tosi paljon alaselällä itseämme. Mutta kun me mennään tänne etukenoon, eli penkki on 45 asteen, vai onko tämä nyt 45 astetta kulmassa, niin me vaikeutetaan, kun me ei tässä kohtaa vedetä itseämme, me ei kannatella itseämme täällä takana, jolloin me ei turhaa tuhlata energiaa tai jännitetä näitä pitkiä selkälihaksia, vaan me ollaan täällä edessä ja alaselkä on täysin rentona. Eli otatte kahvan, käännätte sen ensimmäisenä suoraan näin päin. Ja syy, miksi näin päin, on se, että tästä suunnasta kyynärpää pääsee liikkumaan tänne alaspäin helpommin kuin se, että jos te käännätte sitä kättä välillä tai pidätte sen näin päin, niin väkisinkin se niska meinaa lähtee menemään kyyryyn ja teidän on tosi vaikea ohjata se kyynärpää tänne kapeelle. Ja silloin kun se kyynärpää on vaikea ohjaa kapeelle, että se lähtee edes vähän koukkaa täältä sivulta, niin ne hartiat lähtee kohoamaan. Eli ensimmäisenä sen puolen jalka, mitä puolta te teette, niin laitetaan tänne eteen. Ja tämäkin taas siinä, että me halutaan vaikeuttaa tämä liike mahdollisimman hyvin sillä tavalla, että tämä on mahdollisimman raskas sille leveälle selkälihakselle. Ja kun tämä etujalka laitetaan tänne pitkälle, niin te ette myöskään paina sillä vastaa ja hae voimaa jalasta tai keskivartalosta, vaan kun se jalka on täällä edessä, niin te olette yhä avuttomampia tässä tekemään sitä selkälihasta. Sen jälkeen kun jalka on edessä, te menette pieneen etukenoon. Osa tykkää tehdä tätä liikettä täältä. Mä itse en pidä tästä variaatiosta, koska täältä kun me lähdetään vetämään ja painamaan tätä latsia alaspäin, niin on todella vaikea pitää huoli, että olkapää ei lähde taittaa eteenpäin. Eli se, että olkapään saa pidettyä takana, niin
ja niin kuin suorassa pidetty olkapää, niin se tapahtuu paljon helpommin, kun te olette vähän tässä yläpuolella, niin teidän ei tarvitse painaa itteenne alaspäin ja koittaa pitää sitten taas olkapäätä vähän taaempana. Eli vaan tämmönen loiva etukeno, jalka eteen, tarjoatte tämän puolen selkälihaksen, ei paljon tänne, mutta suorasta linjasta pikkusen tänne eteenpäin. Sitten taas ensimmäinen sama kuin ylätaljassa, mikä katsottiin alussa, niin te ette pidä sitä täällä ylhäällä, jolloin tämä eka veto lähtee romboideilla ja epäkkäillä, vaan te tiputatte sen latsin alas, olkapään alas, jolloin kaikki veto lähtee, selkälihas on heti, leveä selkälihas on jännityksessä tässä jo heti. Sitten vedätte vatsan tiukaksi, kore pitää olla kunnossa aina kaikissa liikkeissä ja lähdette vetämään tätä kyynärpäätä täysin suoralinjaisesti alaspäin ja samalla kun te vedätte alaspäin sen läheltä kylkeä, niin te painatte painoa tänne puolelle myöskin. Eli te maksimoitte sillä, kun te vedätte kättä, niin te painatte sen kyljen alas vielä, jolloin vielä helpommin te saatte rutistettua ne kaikki leveän selkälihaksen säikeet tänne rankaa kohden. On ihan ok tehdä se pelkästään tästä suoraan näinkin, mutta kun te painatte sen alaspäin, niin itse ainakin tässä loppupainamisessa, kun mä painan ja samalla painaessa vien kyynärpäätä mahdollisimman taakse, niin ne selkälihakset vaan supistuu tai leveät selkälihakset supistuu enemmän. Ja se main pointti tässä, että te ette ala tekemään tätä romboideilla epäkkäillä, on se, että kun siitä sivusta kuvaat ja mä lähden vetämään tätä kyynärpäätä taaksepäin, niin kyynärpää jatkaa menoa tänne taaksepäin, jolloin ne leveän selkälihaksen lihakset lyhenee, mutta olkapää ei mene taaksepäin. Eli siinä kohtaa teillä on taas liikaa painoa tai te teette tätä liian kovaa. Jos tässä vaiheessa, kun kyynärpää alkaa ohittamaan kylkeä, se olkapää lähtee taittaa tänne taakse, jolloin hartia kohoo ja romboidit ja epäkkäät tekee töitä. Eli se idea tässä, mitä te ajattelette, on viedä kyynärpää niin pitkälle taakse, kuin se ikinä menee. Mitä pidemmälle se menee taakse, se lyhyemmäksi se leveä selkälihas muuttuu sinne rankaa kohden. Mutta se olkapää ei saa jatkaa menemistä. Jolloin tämä tekee tästä liikkeestä vähän sama kuin vipunostoissa, niin tämä on niitä liikkeitä, jossa ennemmin teette pienellä painolla plus 12 toistoa. Saa mennä jopa 20 toistoa, koska se, että te saatte sen kunnon tuntumaan sinne leveäseen selkälihakseen ja sen veren pumppaantumaan vain siihen leveäseen selkälihakseen, niin se vaatii niitä toistoja, joiden toisto tai se liikematka alkaa lyhenemään, eli siitä kyseisestä lihaksesta alkaa loppumaan voima, se alkaa täyttyä enemmän ja enemmän verellä. Niin tämä liike on täysin hyödytön ja teistä ei kukaan tule saamaan tästä liikkeestä kiinni, jos se toistoalue jää semmoiseen 10 toistoon ja siinä 10 toistossa teillä on lähtenyt jo vartalo kiertämään, kun teillä on niin paljon painoa, että se latsi on tippunut jo 5 toiston kohdalla pois pelistä ja sitten hyydytätte sen liikkeen trapetsiuksella ja romboideilla. Eli katsotaan kerran vielä alusta loppuun. Olkapäätiputus alas. Mä painan tässä kohtaa jo kyljen vähän tänne alapuolelle. Tää jalka on ihan rentona täällä alhaalla. Mä lähden vaan vetämään kyynärpäätä. En tätä taljakahvaa. Mä lähden vetämään kyynärpäätä painaen alaspäin ja vien sen niin pitkälle tänne taakse kuin pystyn. Mutta tämä linja säilyy suorassa koko ajan tässä. Tällä ei ole mitään tekemistä tällä hartian supistuksella taakse leveän selkälihaksen kanssa. Leveä selkälihas tekee töitä tuolla alhaalla, kun se yläpelti on täysin suorassa. Eli nyt kun meet kuvaamaan taakse vielä siellä loppuasennossa, niin jos tämä liike lähtee menemään näin, yläselkä on supussa, trapetsiukset, romboidit supistuu siellä, mutta kun mä painan se alaspäin, alaspäin, alaspäin taakse, niin yläselkä ei supistu taakse. Vaan siihen kohtaan, kun olkapää meinaa nousta ylös, painatte, painatte, painatte. Eli ette rykäse, ette vedä, vaan viette taakse. Samalla kun te vedätte kyynärpäätä lähellä itsestä, tiputatte painoa vielä sinne alaspäin. Maksimoitte sen kyynärpää tai sen leveän selkälihaksen lyhentymisen mahdollisimman lyhyeksi. Ja se, mihin teidän pitää päästä, on se, että kun te pakotatte sen alas, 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 leveä selkälihas lyhentyy, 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 ei mene enää loppuun saakka. Maltatte pitää olkapää alhaalla, vedätte, tiputatte alas. Teidän pitää päästä tällaisiin toistoihin, jolloin selkeästi se
liikkeen kautta lihaksen liikematka, mikä sitä lihasta rasittaa, on lyhentynyt. Sama homma kuin vipunostossa, kun te ette pääse enää ylös, mihin te aluksi pääsitte, niin se kyseinen lihas ei jaksa enää mennä sinne supistusalueelle, mihin sen kuuluisi mennä. Ja tämä tarkoittaa sitä, että se lihas alkaa olemaan failuressa. Ja tämän takia, että te saatte niitä toistoja, että yksi menee tohon, seuraava tohon, kolmas tohon, neljäs, viides. Se, että saatte hivutettua sen lihaksen ihan loppuun saakka, niin se vaatii sen, että niitä toistoja on paljon. Niin tää on ehdottomasti mun mielestä paras liike. Mulla tää on nyt oman podauksen kehityksen kohteena. Yksi kehityksen kohteista on toi alalatsi ja suurimman osan selkätreeneistä mä aloitan tällä kyseisellä liikkeellä. Ja tähän on hyvä sisällyttää erikoistekniikka rest pause. Eli esimerkiksi jo siinä ensimmäisessä sarjassa, jos te saatte tehtyä vaikka 18 toistoa, niin huilaatte 10 sekuntia, niin sieltä tulee ehkä 19 ja huilaatte 15 sekuntia, niin sieltä tulee ehkä 15. Ja tällä tavalla te olette sen kokonaistoistomäärä, eli kokonaisveri kautta pumppivolyymin sille lihakselle, niin te olette saanut sen jo pitkälti yli 20 toistoa lyhyessä ajassa, ja silloin te olette saanut semmoisen maksimaalisen tuntuman siihen alalatsiin, ja sitten kun te lähdette painaa vaikka kulmasoutuu, niin se teidän latsi hyytyy nopeammin, jolloin se teidän liike hyytyy nopeammin, te ette jaksa käyttää niitä romboideja ja epäkkäitä sinne suuriin painoihin, kun se latsi ei jaksa enää tehdä töitä, jolloin se kulmasoutukin meni paremmin perille latsille. Eli taas tullaan tähän vähän etukäteisväsytystyyliin sille heikolle. Se heikko kohta tehdään ensin, täytetään se verellä, niin sitten kun siirrytään seuraavaan lihakseen, niin se heikko kun tippuu pois pelistä, mikä määrittelee kumminkin sen liikkeen iso osa, niin se liike alkaa stoppaamaan helpommin, jolloin se isoin kehityksen kohde on se lihas, mikä ensimmäisenä uupui sieltä, minkä ehdolta lopetitte sen liikkeen, ja tällä se heikko lihas kehittyy. Sitten seuraavaksi katsotaan toinen hyvä liike, 2 eri variaatioa, niin maaten kulmasoutu, käsipaino kulmasoudusta vinopenkille. Sitten tehdään, niin kuin äsken mainitsin, niin 2 käden kulmasoutu käsipainolla vinopenkillä maaten. Ja tässä ensimmäisenä se, että nyt kun äskeiset liikkeet ylätalja ja osittain kulmasoutukin ja sitten toi 1 käden soutu, niin mä painotin ne sinne latsille. Ja nyt taas tästä liikkeestä pystytään hakemaan 2 eri variaatiota, joko sinne latsille tai sitten sinne yläselälle. Ja silloin kun yläselkää treenataan, eli jos teillä ei ole sitä, jos tehdään vaikka tuplat takaa ja teillä ei tule sitä muhkuraa sinne yläselkään, eli te tarvitsette paksuutta sinne romboidi trapeziusseudulle, niin silloin hyvin määrittävässä tekijässä, kun te valitsette niitä liikkeitä sinne selkäohjelmaan, niin on se, että te saatte maksimoitua sen raskauden tunteen. Raskauden, painon, tunteen. Eli ihan sama kuin mä tuossa äsken kävin, että kun mentiin sinne etukenoon, tiputettiin sitä kylkeä alaspäin ja pistettiin se jalka sinne suoraksi, eli te teitte sen mahdollisimman sellaiseksi, että muut lihakset ei aktivoituisi, vaan te vetäisitte sen sillä yhdellä. Niin sama homma pätee kaikissa lihasryhmissä kumminkin sinne heikkoihin osa-alueisiin. Ja tämä kulmasoutu käsipainoilla maaten vinopenkillä on yläselälle ehkä mun mielestä parhain liike. Eli jos te trapezius yläselkä Apples ja Oranges seutua haluatte kehittää, niin tämä kyseinen liike on paras siihen. Ja tähän tulee taas ihan maalaisjärkikäyttä logiikka kysymykseen siinä. Eli ensimmäinen variaatio tästä on se, että te menette rinnalla tästä penkistä jopa hieman yli. Viette jalat tänne sivuille siten, että te ette niin sanotusti etumuksella nojaa tähän penkkiin, koska jos te lössähdätte tähän penkkiin ja te alatte soutamaan, niin te alatte liikkuu koko ajan alaspäin. Eli pistätte rinnan yli penkistä ja pistätte jalat silleen tänne sivuille, että täällä välissä on ilmaa. Te nojaatte rinnalla pelkästään tähän penkkiin, mutta jalat toimii jarruna tonne taaksepäin, jolloin tästä asennosta nyt kun täällä on ilmaa, niin te ette pääse valumaan alaspäin. Ja toinen pointti, jopa on oikeastaan tässä nyt se tärkeämpi pointti, että kun teidän pakara on ylempänä, jolloin teidän torso on lähestulkoon vaakatasossa, niin nyt kun mä äsken puhuin siitä, että sille lihaksille tai lihasalueelle, mitä te haluatte maksimoida kehittyäkseen, niin te koetatte tehdä sen sille mahdollisimman haastavaksi sen liikkeen. Ja nyt kun me halutaan, että se yläselkän, koko yläselän alue, romboidit, trapeziukset, takaolkapäät, putkien yläosa, se kaikki supistuisi mahdollisimman raskaasti, niin tässä tulee nyt siihen, että maan vetovoima vetää painoa alaspäin ja teidän tehtävä on se täysin maan vetovoiman suunnaisesti nostaa mahdollisimman ylös. Eli tämä liike
liiketyyli, liikevalinta tässä kulmassa on mahdollisimman raskas sille, että vaan se yläselkä rasittuu. Paskat alaselästä, alalatseista, vaan te koitatte supistaa sen koko yläpellin mahdollisimman ylös. Ja tässä kohtaa mikään muu lihas ei tee töitä, kun te lähdette nostamaan käsipainot. Ja ei tarvitse nostaa niitä missään nimessä kyynärpäät suorana, vaan te nostatte niitä pikkusen tänne kainaloita kohden, mutta te lähdette työntämään rintaa alaspäin ja vetämään niitä kyynärpäitä sinne taakse niin ylös kuin te ikinä pystytte. Eli kokonaisuudessaan se koko yläselän alue supistuu maksimaalisesti, kohoaa, lähentää niitä lapoja maksimaalisesti. Ja näissä liikkeissä jälleen kerran taas, kun te haette hermotusta sinne lihaksille, mitkä on pienempiä ja heikompia, niin se kaikista tärkein asia on se loppusupistus. Eli te ette saa kiireellä lähteä menee alaspäin, vaan kun te nostatte ne painot ylös, niin te pidätte ne hetken siellä. Hallitsette niillä lihaksilla alaspäin, selkeä voimantuotto, supistus, alas. Ja tässä taas tosi helposti tapahtuu se, että kun ne lihakset ei enää jaksa supistaa, se liikematka lyhenee. Ja sitten se on taas teidän ballseista niin sanotusti kiinni, kuinka monta toistoa, niitä vajaita toistoja te jaksatte koittaa tehdä, jotka edelleen koittaa mennä sinne suuntaan, jota edelleen koittaa nostaa ne samat lihakset, jotka aluksi jakso nostaa ne maksimaalisesti sinne ylöspäin. Niin te pääsette tässä selkeällä tyylillä selkeästi niillä yksillä lihaksilla menemään failureen. Koska sillä vaiheessa, kun te ette jaksaa nostaa noita painoja enää tuolta, niin ne lihakset on uupunut. Jos te ette muuta tyyliä tai nouse pystyy täältä, niin te ette myöskään ota muita lihaksia mukaan. Eli tässä liikkeessä myöskin taas se toistoalue täytyy olla sellainen, sanotaan nyt plus 10 toistoa, että se kun se alkaa menemään failureen se lihas, niin se alkaisi pikkuhiljaa uupumaan, eli jäisi se pari senttiä pois sieltä ja pari senttiä pois ja pari senttiä pois. Mutta kumminkin ennen kuin se alkaa jäämään se pari senttiä pois, niin siellä olisi jo ehtinyt pumppaantua sitä verta kunnolla, jolloin tämä tarkoittaa sitä taas sama kuin vipunostoissa esimerkiksi etureiden ojennuksesta tai jossain muussa, niin niitä toistoja täytyy olla siellä jo X määrä niitä niin sanotusti täyden liikeradan toistoja, jotka on täyttänyt sitä lihasta koko poikkipinta-alalta sillä verellä ennen kuin niitä vajaita toistoja alkaa tulemaan. Ja tämän takia tässäkin mä suosittelen sinne 12-15 väliin ne toistot niin, että se 8-9 toistoa jaksaisi supistaa sinne ylös saakka ja sitten se alkaisi hiipumaan siitä. Ja tässä liikkeessä ihan samalla lailla kuin muissa liikkeissä, joissa te lähdette niitä heikkouksia parantamaan, niin teidän täytyy valita ne painot just sen mukaisesti, että te jaksatte kohottaa ja supistaa ton koko yläselän mahdollisimman ylös, pitää sen puoli sekuntia siellä ja laskea alaspäin. Ja jälleen kerran tässäkin liikkeessä mennään taas vihkoon näiden lihasten osalta, jos se paino on niin suuri, että te ette jaksa supistaa sitä siellä ylhäällä tai te ette jaksa jarruttaa sitä alas tai te ette jaksa mennä siinä toistoalueessa niin pitkälle, että se liike alkaa lyhenemään siellä vasta sen jälkeen, kun se lihas on pumpissa. Jos se lihas alkaa lyhenemään, se liikematka alkaa lyhenee jo 16 jälkeen, niin luonnollisesti sinne ei ole pumppaantunut verta kuin 16 verran, mikä on huomattavasti vähemmän kuin sinne olisi pumppaantunut 10 verran. Eli muistakaa kaikissa näissä heikkouksissa, ihan samoin se viparit sivulle tai latsit tai etureisi tai pekdekki tai joku muu, missä se te haette sitä uutta hermotusta ja uutta kehitystä sille lihakselle, sille supistamisella, niin sen supistamisen pitää tapahtua. Se pitää tapahtua sieltä, eikä niin, että siellä vaan käydään siellä supistuksessa. Sitten toisena, pikku tauko tähän kohtaan, mutta katsotaan tähän sitten taas toinen versio, jolla saadaan alalatsit ja ennen kaikkea joulukuusta rakennettua todella hyvin. Sitten toinen versio. Itseni kohdalla se versio, jota teen, kun teen tätä liikettä, niin sanotaan nyt 5 kerrasta 4 teen tätä, koska itsellä toi trapezius yläselkäalue on vahvempi kuin alalatsit, jolloin mä en sen takia tuota äskeistä variaatiota juurikaan tee, vaan teen tätä toista. Ja tää on, niin kuin nyt nämä kaikki liikkeet tai höpötykset, mitä mä tässä on, niin täytyy sanoa taas tähän kohtaan, ettei joku pääse sinne fysiologian tohtori tai maisteri pätemään, niin nämä on vaan mun omakohtaisia tämmöisiä pro sciencein ja pienellä sekoituksella fysiologiaa, niin näiden lopputulos ja näiden vuosien aikana virheistä opittuja juttuja ja sillä, että on pohtinut näitä mahdollisimman paljon, niin tämä on niiden tulema. Oikeastaan en tiedä, kuinka oikeita nämä on niin fysiologisesti, niin siinä varmasti voisi olla parannettava varaa. Mutta tämä liike on ihan mun favoritteja
taas jälleen kerran koko selkää rakentaessa, eli vähän sama homma kuin toi kulmasoutu, niin tämä liikevariaatio on myöskin ihan mun favoriitteja juurikin siitä syystä, että tässä tällä mun näyttämällä tyylillä pystyy kehittämään koko selkää ihan koko siltä alueelta, mutta tämä täytyy tehdä prikulleen tällä tyylillä. Ja ensimmäisenä mikä muuttaa, tai ensimmäinen miten tämä eroaa tuosta äskeisestä on se, että tässä äskeisessä oltiin niin, että rinta nojaa tähän yläosaan penkistä, niin nyt me tullaan vielä ylemmäs tänne penkille. Et sanotaan nyt, että me ollaan kylkiluitten, rinnan alaosan kautta kylkiluitten varassa, mutta sama pointti pitää edelleen olla, että tänne mahtuu ilmaa tänne väliin, koska jalkojen täytyy toimia stopperina, ette te lähde tässä ylänousussa valumaan tänne alaspäin. Eli jos te laitatte jalat, niin kuin suuri osa laittaa tänne, ja lähdette nyt tätä liikettä tekemään, niin te tuutte huomaamaan sen, että te joudutte keskittymään siihen, että te ette valu tässä penkillä niin paljon, että se muu liikkeen keskittyminen menee sitten ihan plörinäksi siinä kohtaa. Jolloin jalat tänne sivulle, suosikaa semmoista paitakangasta, nyt kun mennään ihan tämmöiseen nippelitietoon, niin tällaista normaalia paitakangasta, koska kaikki teknilliset paidat näissä penkeissä, niin kuin tiedätte penkkipunneruksessa ja muussa, niin lavat liukuu siellä ja muuta, kun se kangas on huono. Eli normaali T-paitakangas puree paremmin näihin kuin urheilupaidat. Eli selkeästi yli tästä penkistä, kylkiluitten yläosa, rinnan alaosa on tässä penkin reunalla, jalat tukevasti tänne maahan ja otetaan käsipainot käteen. Käsipainot viedään tänne etuviistoon alkuasennossa, jolloin taas se leveä selkälihas ja koko yläpelti venyisi mahdollisimman paljon. Sitten me lähdetään soutamaan käsillä ja täysin samalla periaatteessa kuin kulmasoudussa, samalla kun me lähdettiin soutamaan sieltä polven alapuolelta, me lähdetään myös ojentamaan selkää. Ja kun mä äsken sanoin, että tämä liike ottaa kokonaisvaltaisesti selkää, niin se ero tulee nimenomaan tässä, kun me ei maata lahnana tässä ja koitetaan nostaa tätä rompoidella epäkkäillä tai alalatseilla, vaan me myöskin noustaa täältä niin ne putkilihakset ja trapetsiukset ja nimenomaan tuossa loppurutistuksessa, minkä mä kohta näytän, niin se joulukuusen alue tekee myöskin töitä. Eli pienestä etuviistosta lähdette vetämään ja samalla kun te lähdette vetämään, te lähdette painamaan sitä napaa, mikä on tässä kohtaa periaatteessa ilmassa penkistä, että se ei ole penkissä kiinni, niin te lähdette painaa sitä napaa ja ylävatsaa penkkiä vasten, jolloin kun te työnnätte vatsaa eteenpäin, teidän olkapäät lähtee menee taaksepäin ja te saatte sen latsin napattua kiinni täältä. Eli soutu tapahtuu etuviistosta jälleen kerran painaen sinne lonkkaluihin kohden tänne alaspäin ja se, että tämä soutu ei päättyisi pelkille latseille, niin kun me täällä puolessa välissä soutua noustaan myös tänne pystympään, eli ojennetaan selkää, niin se joulukuusen alue tekee töitä tässä, eli se ihan alaosa selästä tai ristiselän yläpuolella oleva alue. Sitten palaatte tänne alas etuviistoon, painatte hartiat alaspäin, kyynärpäät koukkaa taas jälleen kerran tuonne rankaan päin, että se latsi tekee töitä, mutta osa työstä tulee tällä selän ojentamisella ylös. Ja se, mistä tulette huomaamaan sen, että tämä liike ottaa nimenomaan myöskin sinne joulukuusen alueelle, niin tulette huomaamaan sen, että kun te teette tätä soutua, tähän pitää ottaa asennetta mukaan, että tämä on niin kuin semmoinen niin sanotusti osittain voimalla tehtävä liike, että te pääsette hyytymään tämän liikkeen eri osissa, niin kun te lähdette soutaa täältä ja nousette tänne ihan selkeästi tänne ylös ja supistatte se joulukuusen alueen ja nostatte, kohotatte yläselän tänne, niin te huomaatte, että jossain vaiheessa te ette enää jaksa nousta. Eli se joulukuusen alue tippuu ensimmäisenä pois pelistä, jolloin jää enää ne latsit tehtäväksi. Ja jälleen kerran taas tässäkin liikkeessä, jos te ette tee sitä täyttä liikerataa ja jos se paino ei ole sen mukainen, että se toistoalue pääsee menemään niin pitkälle, että siitä liikkeessä suoritettavista lihaksista alkaa tippua lihaksia pois pelistä, niin te ette koskaan pääse tämän liikkeen siihen niin kuin main tarkoitukseen. Eli toistot täytyy olla +10 ja teidän täytyy nousta ja supistaa koko selkää latseista, trapseista, alhaalta saakka kaikkea koko pakettia niin maksimaalisesti, että sanotaan nyt 6-18 toiston jälkeen, jos te tähtäätte johonkin 12, niin 6-12 toiston jälkeen, vaikka te pääsette ekan tänne, niin yhtäkkiä, vaikka te kuinka koitatte työntää sitä napaa ja nousta, niin se alaselkä ja alalatsien osuus, joulukuusen osuus alkaa olemaan hyytynyt, jolloin ne viimeiset toistot te saatte tehtyä vaan sinne latsille ja supistettua sen latsin maksimaalisesti. Eli nopeutettuna liike tulee menemään kutakuinkin näin.
näin. Eli tässä te saatte rakennettua selän sieltä alalatseista, romboideista, epäkkäistä, ihan kaiken. Te pystytte tekemään tuon liikkeen niin pitkälle, että se alkuasento on näin ja loppuasento on näin. Eli te saatte tuhottua ihan koko sen selän ja siinä järjestyksessä, mikä periaatteessa niiden voimantuotto on. Eli se trapetsiusalue, joka alkuun, kun te painatte olkapäitä alaspäin ja nousette ylös, niin se trapetsiuksen osa ei tee siinä vielä niin paljon töitä kuin se alalatsi tekee. Sitten kun se alalatsi joulukuusi alkaa hyytymään siitä nousemisesta ja kyynärpäitten alaspäin painamisesta, kun se alkaa olemaan pois pelistä, teillä on vielä se yläselkä tekemättä, jolloin te voitte koittaa nostaa niitä painoja pelkästään tänne ylös ja hyydyttää vielä sen romboidi-trapetsiusalueen, jolloin koko selkä on treenattu yhdellä liikkeellä. Tässä aika lailla alkaa olemaan, nyt ettei tämä video mene liian pitkäksi. Tähän voisi ottaa lukuisan määrän muitakin liikkeitä ja nippelijuttuja, mutta oikeastaan ehkä yksi semmonen, mitä vielä, niin kulmasoutu käsipainolla, niin siinä myöskin voitte vaan tämän main pointin ottaa siihen, että jos te haluatte yhden käden kulmasoudussa kehittää sitä alalatsia, niin nopeasti sanottuna tässäkin se on niin easy, että jos te lähdette nostamaan sitä ylöspäin tänne, jolloin koko toi yläpelti supistuu ylös, niin tämänkin takia te, ketkä teette kulmasoutuu tällä tavalla ja teillä on niin perkeleesti voimaa siinä, niin se yläselkä on kehittynyt, mutta se kyynärpää edelleenkään ei koukkaa täältä latsia rankaa kohden, niin se selkä ei välttämättä ole leventynyt sieltä alhaalta. Niin samanlain tässä kuin tuossa yläsoudussa, yhden käden yläsoudussa, niin tämän kulmasoudun käsipainollakin pystyy tekemään alalatsille todella hyvin sillä, että käännätte sen käsipainon suoraksi, tiputatte sen paino ja olkapään sinne alas ja soudatte mahdollisimman läheltä kylkeä nostamalla taas sen käsipaino. Käsipaino jatkaa menemistä mahdollisimman lonkkaa kohden ylöspäin, eli painamalla alaspäin mahdollisimman pitkälle, mutta kun katsotte mun olkapäätä, niin se ei ole taittunut tänne ylös, jolloin ne romboidit olisi lähentänyt niitä lapoja, tai trapetsiukset olisi lähentänyt niitä lapoja. Eli soudatte alaspäin painaen, kyynärpää jatkaa menoa. Ja tässä taas pääsee siihen, että kun te painatte alaspäin, niin se ei meinaa se leveä selkälihas tehdä sitä työtä, mutta te ette missään vaiheessa lähde kohottaa nostamaan sitä kyynärpäätä ylöspäin, vaan se liikesuunta on edelleen tonne jopa yliluonnollisen alaviistoon. Niin tällä tavalla te pystytte myös yhden käden kulmasoudusta saamaan joko version, mikä rakentaa yläselkää tai mikä rakentaa pelkkää alalatsia. Mutta main pointtina se vaan, minkä muistatte kaikissa näissä on se, että kun te eristätte sen yhden lihaksen tai ton lihaskokonaisuuden yhden osan, niin muistakaa se, että se voima on myös sen mukaista. Se voi olla, että joudutte jossain liikkeessä pienentää todella paljon painoa, ja tässä tullaankin siihen hienouteen, mitä itse ajattelen näillä kehonrakennuskilsoilla todella paljon, että jos mä löydän jonkun liikkeen, mä tiedän sen, tai tunnen ja tiedän sen sekä tuntumalla että fysiologisesti, että se lihas supistuu ja tekee töitä, ja sen lisäksi se tuntuu avuttomalta, vaikealta ja todella raskaalta, niin silloin mulla automaattisesti herää ajatus mieleen, että kuinka huono tai heikko mä oon tässä, kuinka paljon mä pystyn tässä kehittymään. Ja tää on se, mikä pitää mielessä kaikista näihin mun tipsivideoihinkin liittyen, se hauiksen lyhyen ja pitkän pään treenaaminen tai ojentaja ja eri päitten treenaaminen, on se, että se maltti on valttia ja sen täytyy hyväksyä se, että te joudutte pudottamaan painoa, kun te ette enää käytä niitä teidän vahvempia lihaksia tai monia lihaksia yhdessä, vaan te haluatte sen tietyn osan kehittyneen. Joo, nyt alkaa olla taas puhuttu sen verran, että alkaa varmaan riittää kaikille. Mutta tässä oli selän tipsit, kommentoikaa taas. Seuraavaksi varmaan siirrytään jalkoihin, etureisiin, takareisiin, niin sittenhän tää alkaa olemaan melkein tää uusi saaga tehty. Mutta kommentoikaa, mitä mieltä olitte, ja näin. Hyvää treeniä kaikille, pysykää terveenä, podatkaa ja hyväksykää se, että jos te haluatte kehittyä kehonrakentajina, niin te ette voi mennä ne edellä, jossa te olette jo hyviä, vaan siirtäkää se ajatus ja aika ja vaiva ja miettiminen niihin, missä te tunnette olevanne heikkoja ja huonoja, koska ne kun te saatte kehitettyä niiden teidän loistavien osien lisäksi, niin silloin te parannutte kehonrakentajina tai paranette, ette te parannu, vaan paranette. Mut joo, kiitos.